Terve. Tervetuloa random-peleihin ja te saatte päättää mitä pelejä mä pelaan. Ja pistätte vaan sinne alas kommentteihin, että mitä mä pelaan ja mitä se löytyy ja missä se on ja kaikkea semmoista. Mutta kuitenkin ottakaa pikku hetki. Niin, mutta kuitenkin. Nyt on vuorossa Der Hunter 2014. Ja aloitan kohta ehkä musiikisauman, kun mä pelaan. Ehkä. Siis ihan vaan ehkä. Mä en oo tässä mikään hyvä. Että. Okei, mutta kuitenkin kelatkaa, koska mä en pysty nyt laittamaan pausille, no, se sovellusessa Screen Record. Pelata vaikka. Mä ajattelin pelata marsuja vastaan, mutta marsuja? What? What? Niin, mutta kuitenkin. Hetkinen, mitä vastaan mä oon. Bye! Headshot. Ei. Mä tässä huoneen. En tiedä minne se meni. Ei. Mä tässä huoneen. Ei kiinnosta, nämä mainostat koko ajan tulee. Mikä toi kieli on? Uudestaan mennä tonne. Mitä on toiseksi viikkoa, koska ei kukaan jaksakaan tänne. Ihan oikein. Tähtäys. Ei. Ui, oikeesti mä en näe mitään. Nyt varmasti. Niin, vihdoin mä näen. No niin, tää taitaa olla ehkä viimeinen. Terve.